jos haluan listan paperisen vaikka koulun kilpailua varten tai luokkaretkeä tai jotain muuta vastaavaa, voin kopioida tässä kaikkien oppilaiden nimet. Luon uuden välilehden ja lisään nämä nimet tänne. Jos haluan ruudukon, mihin voi rastittaa, valitsen sarakkeita ja teen ne näin kapeiksi. Valitsen sen jälkeen kaikki sarakkeet ja valitsen täältä kaikki kehykset. Voimme mennä esikatselutilaan ja näemme näin, miltä tämä näyttää paperisena. Voimme vielä täällä muuttaa sarakkeiden leveyttä. Jos haluan tähän sarakkeen, mihin voin kirjoittaa, menen taas tänne kehyksiin, valitsen lisää ja laitan keskelle ja alareunaan. Ja saan tällä tavalla rivit jokaista oppilasta varten. Jos rivit ovat liian matalia, valitsen kaikki rivit ja muutan yhtä ja samalla muuttuu kaikki. Katsotaan taas, miltä tämä näyttää tulostettuna.